Kaukana kylmässä Pohjolassa, Korvajärven rannalla, asuu vanha, vanha tietäjä Pöllö. Eräänä hyisenä iltana saapui järven rannalle Pirjo Punatulkku, mukanaan viesti tietäjä Pöllölle etelän linnuilta. Missähän tietäjä Pöllö mahtaa asustaa täällä? Tuolla syttyi valo. Ja nousee savuakin. Siellä Pöllö asustaa. Nyt täkkiä sinne. Tämä on tärkeä asia. Kyllä. Tämä on Pöllö tietävä mökki. Pöllö tietävä, Pöllö tietävä. Avaa ikkuna. Täällä Pirjo Punatulkku. Mulla on tärkeä viesti. Etelän linnuilta. Vai etelän linnuilta? Mitähän niiltä nyt? Mennä sisälle, että saadaan ikkuna kiinni. Vai etelän linnuilta? Keskellä Pohjolan talvea. Kummallista. Tässä tämä viesti. Onkohan viestistä kivoja vai kurjia asioita? Katsotaan, kumpia on. Voi voi, kurjia näyttää olevan asiat. Etelä-Suomessa on kaadettu hirveästi pesäpuita. Ettei riitä ensi kesällä kaikille omaa pesää edes. Nyt äkkiä katsomaan, kuinka voidaan auttaa etelän lintuja saamaan ensi kesäksi omat pesät. Voi voi niitä etelän linturaukkoja, kuinkahan tässä nyt käy? Lennettyään melkein Turkuun asti, tietäjä Pöllö saapui tuhopaikalle. Onpa täällä kaadettu hirveästi puita. Eikä yhtään oo jätetty pesäpuita. Pystyy. Jaa, kuinka tämä asia korjataan? Nyt minä keksin. Oivan keinon. Jokainen perhe Suomen maassa rakentaa tällaisen pöntön ja laittaa sen puuhun ensi kesäksi etelän lintuja varten, että ne pääsee pesimään ja tekemään poikasia. Kiitos ja kumarrus! Isät ja äitit, tämä osoite talteen.